Mielellään olisi tultu teitä tapaamaan sinne paikan päälle, mutta mennään tällä etämallilla edelleen. Ja päivän ohjelma sitten on tämmöinen, että kerron vähän alkuun meidän tuoreimpia kuulumisia Civil Pointin puolelta sekä tuolta meidän Arkkaanse-konsernin puolelta. Sen jälkeen Makkosen Sanna tulee esittelemään uutta mielenkiintoista tuotetta, jolla infra-alan paikkatietoja voidaan hallinnoida. Sen jälkeen Hörkön Lassi tulee kertoa sitten vähän meidän uusista kuvioista tuolla suunnittelun tiedonhallintapuolella, miten suunnitteluhankkeessa tietoa hallitaan tehokkaasti. Sitten pidetään pieni tauko, 5 minuuttia siinä, niin voi käydä kahvikuppia täydentämässä. Ja tämän jälkeen sitten Parmasen Tapani kertoo Autodeskin tuoreimpia kuulumisia ja sitten myös vähän esimerkkejä, minkälaisia Autodeskin ratkaisuja meillä tuolla eri Euroopan maissa on kehitetty. Sen jälkeen sitten Tiensuu Erno tulee kertomaan Triple Cadrin tietomalliympäristöstä, miten sitä pystytään hyödyntämään tehokkaammin. Ja sitten meillä on täällä otsikossa nyt Triplen infrasuunnittelujärjestelmien uudet ominaisuudet, mutta ohjelmaa kun tehtiin, niin meillä oli siinä vaiheessa sellainen tieto, että olisi ollut NovaPoint-versiosta 2021 uutta tietoa ja samoin sitten seuraavasta Tekla-siviliversiosta, mutta ne ei nyt tähän päivämäärään ehtinyt, joten pidetään ehkä enemmän semmoinen tilannekatsaus sitten näiden Triplen infrasuunnittelujärjestelmien osalta ja tulee sieltä vähän vinkkiäkin, miten näitä voi tehokkaammin hyödyntää. Ja sitten tuolla loppuun niin mahdollisuus esittää sitten kysymyksiä. Ja tosiaan webinaarin aikana voitte esittää kysymyksiä, eli siellä on se chatti-osio, missä voi kysymyksiä esittää, ja samoin myös sitten questions and answers-osio, niin jompaan kumpaan voitte kysymyksiä syöttää. Ja samoin me tullaan tältä päästä kyselemään teiltä asioita, eli näitä polleja, ja täältä voitaisiin ottaa lämmittelypolli, eli kysellään vähän, että missä päin webinaaria olette tällä hetkellä nyt sitten seurailemassa. Eli täällä tulokset elää sillä tavalla, että kotona ollaan ja toimistollakin yllättävän moni on, että hieno homma, että on toimistolle myöskin päästy sitten olemaan ja joku onnellinen on sitten vielä mökilläkin edelleen etätöissä. Hyvä, kiitoksia tästä, niin tosiaan me esityksien aikana sitten näitä kysymyksiä täältä tehdään ja toivotaan niihin teiltä aktiivista osallistumista. No tosiaan mennään sitten näihin meidän ajankohtaisiin kuulumisiin. Eli tosiaan nythän me on 1,5 vuotta oltu osa Arkkaansen kansainvälistä osaajaverkostoa. Meillä toimintaa on eri maissa ja meillä tällä hetkelläkin on sitten toi meidän johtoryhmä matkustelemassa tuolla Euroopan suunnalla tutustumassa meidän muiden maiden kollegoihin. Ja tosiaan mitä me sitten Suomessa erityisesti tehdään edelleen ja mitä on tehty, eli tosiaan Autodeski, Triple siellä meillä erittäin vahvoja kumppaneita ja heidän tuotteitaan edustetaan täällä Suomessa ja samoin sitten M-Files on meillä nouseva ratkaisu, jota me halutaan tuoda hankkeiden tiedonhallintaa ja Lassi kertoo sitten sen osalta tuoreimpia kuulumisia. Ja samoin sitten Soliprin osalta me teemme sitten erityyppisiä palveluita, eli Solipri on myös meillä vahva kumppani. Sitten ajankohtaista, eli 1.8. meillä vaihtui toimitusjohtaja, eli Kirsi Palmroos, joka toimi aikaisemmin meillä talous- ja hallintojohtajana, niin otti toimitusjohtajan
jakkaran haltuun niin sanotusti, ja samaan aikaan sitten Tuomas siirtyi tuonne Arkkaanse-konsernin johtoryhmään vastaamaan siellä projektien kehityksestä ja läpiviennistä, että Tuomas on nyt niin sanotusti tuolla keskuskeittiön palveluksessa ja täällä Suomessa toimipiste edelleen, eli kiinteistö on täällä myös meidän joukossa mukana. Mutta tosiaan tämmöinen vaihdos meillä tapahtui tuossa 1.8. ja onnittelut Kirsille ja onnittelut myös oikein paljon Tuomakselle, että pääsi uralla eteenpäin tuonne seuraaviin uusiin haasteisiin. Sitten tosiaan meillä tuolta Euroopasta niin jatkuvasti tutkitaan, mitä eri ratkaisuja olisi, mitkä tuottaa lisäarvoa meidän asiakkaille, ja sieltä nyt pari tämmöistä ratkaisua on noussut, eli tämmöinen Twikis-ratkaisu, joka on tämä paikkatietojen hallinta, josta Sanna sitten kertoo kohta lisää, ja erittäin mielenkiintoinen tuote siitä, että voidaan sekä seinien sisäpuolella olevaa tietoa että seinien ulkopuolella olevaa tietoa sitten hallita. Tiedetään, missä rakennuksessa esimerkiksi sammuttimet sijaitsee, mutta samaan aikaan pystytään sitten hallinnoimaan myös sitä, että missä siellä piha-alueella kaivot sijaitsee. Ja sitten toinen mielenkiintoinen tuote on tämmöinen drill-kontrolli, joka liittyy kaivamattomaan teknologiaan, eli miten esimerkiksi suuntaporauksia voidaan suunnitella entistä tarkemmin, niin siitä myös Tapani kertoo sitten tuossa omassa osiossaan hieman tarkemmin. Ja samoin sitten meidän ratkaisuja täältä Suomesta kautta meidän osaamista viedään tuonne Eurooppaan, eli me esimerkiksi tiedonhallinnan osalta ollaan nyt Ranskassa oltu tarjouksessa mukana viemässä meidän suomalaista osaamista sitten Euroopan suuntaan. No sitten seuraavana aiheena olisi tämä infrahankkeiden kustannuslaskentajärjestelmä, eli IHKU, jossa me erittäin vahvasti on oltu mukana, ja tästä tämmöinen ajankohtaisuuskatsaus, eli siellä on käyttöönotot oikein hyvässä vauhdissa. Hankeosalaskentaa on nyt sitten lähdetty kehittämään, ja toki sitä rakennusosalaskentaa, joka sieltä on tuotu ensimmäisenä käyttöön, niin senkin kehitystä jatketaan. Ja siellä Väylävirasto ja ELY-keskukset Espoo, Vantaa, Turku, Jyväskylä on ottanut IHKUn aktiivisesti käyttöön uusissa rakennussuunnitelmatason hankkeissa, ja sitten Helsingin ja Tampereen suunnalla on käyttöönotot meneillään, ja siellä tehdään pilottilaskelmia parhaillaan, ja sitten on tosiaan ihan mielenkiintoista dataa, eli vasemmalla on IHKUn luotujen hankkeiden määriä, jotka on sitten kovassa kasvussa, eli järjestelmää otetaan aktiivisesti käyttöön, ja samoin sitten oikealla puolella on käyttäjien määrä, uusien rekisteröityneiden kuukaudessa on siinä oranssilla, ja sitten on sinisellä kokonaiskäyttäjämäärä, ja sekin on voimakkaassa kasvussa. Ja sitten tosiaan Civil Pointilla me ollaan IHKU Allianssin kumppanitoimittaja, eli me tarjotaan koulutuksia IHKUun, ja siellä suosituimpia koulutuksia, mitä nyt on ollut, niin on tämmöinen IHKU-laskentasovelluksen peruskoulutus, 3 tuntia, eli heille, jotka käyttää sitä IHKU-järjestelmää. Ja sitten on toinen suosittu koulutus ollut tämmöinen perehdytyskoulutus, ja tämä sopii esimerkiksi sinne sitten kaupungin puolelle, jotka ei niin aktiivisesti käytä järjestelmää, mutta perustavat esimerkiksi hankkeita. Ja tosiaan IHKU-järjestelmä on sitten Allianssin ulkopuolisille toimijoille niin hankittavissa meidän suunnalta. Hinnoittelumalli on sen tyyppinen, että kaupungeilla niin on asukasmäärään perustuen, ja sitten muille toimijoille, eli esimerkiksi konsulteille, niin perustuu sitten liikevaihtoon, ja sitten jos on hankeyhtiöitä, niin sitten katsotaan sitä projektin budjettia, joiden mukaan IHKUn hinta sitten muodostuu. Mutta tosiaan näistä IHKUn palveluista ja jälleenmyynnistä niin kerromme mielemmälle lisää. Sitten uusi mielenkiintoinen ohje on nyt julkaistu koekäyttöön, eli talo tuolla geopuolellakin on sitten lähdetty tietomallinnusasioihin enemmän ja otettu vähän mallia infrapuolelta siellä, eli siellä on esimerkiksi inframodel-formaattia nyt lähdetty sitten ohjeessa vaatimaan
ja tosiaan koekäyttöön julkaistu nyt syyskuussa ohjeistus, ja meidän palvelutarjonta totta kai sitten vastaa hyvin, hyvin vaikka näihin inframodellivaatimuksiin meidän tuotteet. Tarkemmin tuossa sitten myöhemmin, niin Erno kertoo sitten meidän vielä noista geo-ohjelmistoista ja niiden tilanteesta. Sitten uutta mielenkiintoista kehitystä me on tehty Civil Pointilla, eli meillähän on ollut tämä Trimble Business Centerin ohjelmisto edustuksessa, jota me on vaikka toteutusmallien muokkaukseen tarjottu ja viimeistelyyn, ja totta kai on semmoinen mittamiehen ohjelmisto, ja nyt me on tehty sinne Suomessa sitten omaa kehitystä, ja nyt on mahdollista sitten vesihuollon toteumatietoja hyvin yksinkertaisesti mallin tai inframodellimuotoon, eli käytännössä mitataan GT kautta tielaitosformaattia työmaalta ja mittalaitteella, ja tuodaan se business centeriin, ja business centeristä sitten tietty kirjasto taustalla, joka osaa sitten tulkita mittauskoodeja, ja sen perusteella saadaan sitten kirjoitettua inframodeli pipe networkia, eli saadaan sitten vaikka Trimble Connectiin kätevästi noin vesihuollon toteumatiedot näkyviin. Samoin sitten Trimble Site Vision käyttäjien määrä on ollut voimakkaassa kasvussa, eli varsinkin tuossa keväällä niin useita laitteita meni hankkeisiin, joko hankittiin tai meni sitten pitemmäksi ajaksi vuokralle, ja tuossa nyt Site Visionissa tosiaan kyse on tämmöistä lisätystä todellisuudesta ja sen yhdistäminen oikeaan tarkkaan maailmaan, eli saadaan meidän suunnitelmia senttitarkasti sitten maastossa visualisoitua, niin tämä on erittäin mielenkiintoinen ratkaisu ollut ja kysyntää ollut, ja mielellään tulemme Site Visionia sitten teille esittelemään maastossa. Ja sitten vielä, niin tosiaan me on tätä meidän Training Sonea, eli verkkokoulutusalustaa, nyt kovasti kehitetty eteenpäin, ja tosiaan kun Autodeskin ja Trimblen ja Soliprin kumppaneita ollaan, niin näiden ohjelmistojen peruskursseja meillä nyt sitten Training Sonesta löytyy, eli tosiaan verkkokoulutusoppimisalusta, ja tätäkin on muutamalla asiakkaalla ollut tässä koekäytössä, ja kysyntä tai palaute on ollut oikein hyvää ja koettu hyödylliseksi tämmöinen verkkokoulutusalusta sitten siihen oman työn oheen ja tukee sitä suunnitteluohjelmistoilla työskentelyä. Hyvä. Minulla ei muuta tässä vaiheessa. Nyt on hetki aikaa.